päivä aloitettu, ensimmäiset kalat on tullut, heittämään on opittu. Eihän tästä voi hei muuta kuin nauttii. Aurinko paistelee ja semmonen lämmin kevättuuli puhaltelee uuden ääreen. Taas tuli ja samalle henkilölle. Loistavaa! Tästä vaan lähtee. Komia ahven. Toinen asia. Te olitte tänään niin kuin viimeisen päälle. Niin kuin viimeisen päälle fiksusti, niin me halutaan teidät palkita. Käytös oli niin hyvä, että jokainen teistä saa oman vieherasia ja kalastuslippalakin. Näitä lippalakkeja kalakingilippiksi ei ole missään myynnissä. Oikee luokkaretkipäivä takana. On kyllä riitti tuota energiaa ja virkettä. Sitä niin kuin aina aamulla miettii, että pärjätäänkö me mitenkään, mutta näin. Kyllä nuoriso käyttäytyä osaa. Täytyy sanoa kyllä, että ei ollut kyllä niin kuin oikein mitään ongelmaa. Hienosti kyllä meni. Se niin kuin raitisilmä ja uuden oppiminen veden äärellä, niin kyllä se semmoisen levottomankin mielen rauhoittaa ja koko ajan opitaan uutta. Ja tänään oli niin kuin ensikertalaisia reilusti yli puolet. Jokainen oppi heittää virveliä, siellä hei saatiin kalaakin, haukea tuli, ahventa tuli, kirjolohi tuli. Joo, kyllä. Et kyllä, kirjolohi tuli kaverille, ei ole jokapäiväinen saali, ei, pitää. Ei ollut helppoa, mutta kyllä se palkitti sitten, että toi kaveri oli aika innoissaan, että siinä vähän juostiin, että saatiin se haaviin, mutta onnistui. Se on juuri näin. Ja hei, suuret kiitokset luokkaretken järjestäville tahoille, eli opettaja, bussikuljettaja ja sitten lasten vanhemmat. Hienoa, että halusitte nuorison tuoda tänne raittiin ilman pariin. Ja kivaa oli ja lämpimästi tervetulee toistenkin ja kireitä siimoja kaikille teille. Se on moro. Morjens.